No, Minni sai herkut ja tultiin kauppareissuun himaan ja poikkeuksellisesti torstaina videoon ja tsumppa ja tsumppana toimii palkijuhlamukka tosi tumma, pahtoaste 4. Joo, oli ihan ok keli tos noin, niin lähti tänään liikenteeseen, niin. Joo. Oli ihan kiva polkea, kun ei satanut. Niin. Lähdetään katsomaan ostoksia ja ekana katsotaan Prisman eväät ja kotimaista täysmaitoa, kotimaista kevyt maitoa. Sitten retki sämpylää, Pokenin kanalipullaa, sitten oli tullut uutta jotain mansikka tuorejuusto viinereihin. Remix iso, sitten Fazerin maitosuklaa levy. Sitten nyt oli purkkaa, pieni juustonaksu pussi ja tämä Prisman osuus oli 13 euroa. Ja. Sitten tuossa oli vähän kaikkea muutakin, että sitten ensimmäisenä täällä näitä muita, niin löytyisi eilen Keanu Reevesin Replicas, joku science fiction leffa DVD:nä, ja hinta oli femma. Ja sitten tuli käyty Omenassa ja Omenassa lähti matkaa tämmönen Tohtori Tolosen Superman plus ravintolisä hässäkkä. Tuo oli 13 euroa ja metsästänyt tuota Tolosta, niin monesta paikasta nyt ei löytynyt. Sitten. Seuraavaksi löytyi seilistä, niin Prismalla oli 35 euro kuulokkeet 25 ja nämä käy kaikkiin laitteisiin ja vähän niin kuin hätävaraksi tai pleikka kolmoseen tai johonkin, jos tarvii, niin JBL on todettu hyväksi merkiksi, niin. Mä aika pilipali tonne. Joo, sitten katsotaan viimeinen ja viimeisenä lähti matkaa tämmönen Kingstonin 480-giganen SSD tuohon pleikka kolmoseen, niin saadaan niitä latausaikaa vähän paremmaksi, niin tää oli kympin seilissä, niin se oli vähän niinku pakko ostos, niin. Ja tämmöstä sälää tällä kertaa ja kohta alkaa keittiösiivous ruoalla, että eikä siinä muuta kuin oikein hyvää viikkoa ja tsommara.